No moi ihmiset, mitä kuuluu? Kuten huomaatte, Vildy on taas vaihteeksi aamuääninen, sen siitä saa kun striimaa. Edelleen on yskä, kyllä. Mä näytän vähän erilaiselta, huomaatteko? Oi, mä en tiedä, että mua on vertakin käsissä. Aika jännää. Juu, Wildycraftissa on Halloween. Ja mä olen tämmöisessä paikassa, mitä te ette olekaan ennen nähneet. Apu, onko mua... Kato taas. Onko mulla täällä... Game mode päällä, onhan mulla. Elikkä, tämä on Wildycraftin bilettalo. Eikö aika hieno paikka? Katsotaan, mä en ole itsekään käynyt täällä vielä sisällä, mutta katsellaan, mitä täältä löytyy. Täällä on tanssilattia näköjään. Jotain tämmöistä... Sohvaa, kaikkea mahdollista. Oi, baaritiski, ehdottomasti. Lisää sohvaryhmiä, okei. Katsotaan, mitä yläkerrasta löytyy. Okei, täällä on tämmöistä istuskelu- ja jutustelutilaa ja totta kai parveke, jossa voi sitten vilkuttaa ihmisille. Moi. Joo, niin on mulla rusettikin pään takana. Mulla on siis Halloweenin kunniaksi vaihdettu skini nyt sitten hetkeksi. Vaihtuu parin viikon sisällä takaisin. Joo. Elikkä siis tosiaan. Meillä on Wildycraftissa tarkoitus ruveta tekemään sellaisia viikkobilet-tapahtumia. Tai viikkotapahtumia, jos niitä sellaisiksi. Oi, täällä on vielä tämmönen. Mitäs tänne vintille pääsee? Ei kun täällä oli vielä portaita, jotka toi tänne. Okei, pääsee uimaan oikein kunnolla tänne. Lämmin kylpy. Niin, siis tarkoitus ruveta tekemään semmoisia tapahtumia, jossa niin kuin viikoittain, tai ainakin lähes viikoittain, tapahtuu jotain jännää. Ja nyt on tarkoitus aloittaa sitten tänään kello 18.00. Elikkä, systeemi toimii siis niin, että mennään tuonne... Noin, eli ollaan täällä survi-servun puolella nyt sitten, kuten huomaatte, täälläkin on vähän paikat muuttuneet. Täällä on kurpitsoita ja tulta, eihän tää tuli ei polta. Kuuma kylpykin on näköjään vähän laajentunut ja tuo mode-liuku on saanut vähän kuumemmat oltavat näköjään tänne. Tämä on tosiaan tosin nykyään sitten manuaalinen, että tässä pitää painaa koko ajan eteenpäin, että pääsee. Voi voi. Moden hyllykin on näköjään muuttunut. Aika siistiä. Joo. Eli siis tosiaan olin sanomassa, että tosiaan niin kuin... Mitä mä olin sanomassa? Niin, meillä on siis osa henkilökunnasta nykyään semmoisessa viikkobile-tiimissä, joiden tarkoitus on järjestää joka viikko jotain tapahtumaa tänne servulle. Vau, wow, nyt mä jäin kiinni tuohon, ei näin. Onks Danny täällä muuten? Onhan se siellä. Ja nyt ensimmäinen niistä tapahtumista on siis tänään. Kello 6 alkaa tapahtua. Pääsette tuonne bilettaloon silloin täältä Spavnin alakerrassa olevasta portaalista. Tästä. Tai sitten Warp. Bilettalo. Nyt tuo ei vielä toimi, mutta kuudemaissa alkaa toimimaan teillekin sitten. Ja täällä sitten tapahtuu mitä tapahtuu. En paljasta vielä, näköjään skinikisa on ainakin tuluvassa. Sen paljastin, mutta katsotaan mitä muuta. Sen lisäksi täällä on toinen portaali, joka vie meidän kauhutaloon. Se on vielä tällä hetkellä huoltotauolla, mutta eiköhän se 6 mennessä ole kunnossa. En spoilaa vielä, mitä uutta siellä on, koska en tiedä itsekään. Ja se on joku palkintoki. Okei. Elikkä, tosiaan, tulkaa 6 aikaa servulle. Enköhän mäkin täällä silloin oo. Katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Näköjään tänne on tämmöisiä kurpitsalyhtyjä ainakin laiteltu. Mitäs muuta servulle kuuluu? Mennään tänne. Tuossa lukee nykyään bö eikä dyn näköjään. Moi vitsi. Täällä on monilla tyypeillä Halloween-aiheisia skinejä.
muokattuna. Joten muokatkaa ihmeessä niin kuin siitä omasta skinistännekin niin kuin joku tämmöinen Halloween-aiheinen, vähän verisempi, kalpeampi, zombimaisempi tapaus. Niin, ja jos olette Helsingissä muuten, niin menkää ihmeessä tänään, siis lauantain ja sunnuntain välisenä yönä kello 1, no, tai siis niin kuin yhdeltä yöllä Narinkkatorille, eikö se joku semmoinen. Siellä on tuo Thrill the World, eikä semmoinen maailmanlaajuinen tapahtuma, missä tanssitaan niin kuin tuo Michael Jacksonin Thriller-kappaleen koreografia. Jokainen saa osallistua, joka sen koreografian osaa. Munkin oli tarkoitus mennä sinne, mutta kuten kuulette äänestäni, niin en ole ihan kunnossa, niin joudun jättämään sen väliin sitten. Mutta tullaan joka tapauksessa kaikki kotona olevat tänne Wildcraftin Halloween-juttuun. Ja tosiaan joka viikko luvassa, tai lähes joka viikko ainakin, niin jotain uutta hauskaa tänne sitten. Mitähän muuta mun pitäisi vielä sanoa? Paljon muutakin suunnitteilla Wildcraftin tulevaisuudelle. En paljasta vielä mitä, kaikkea jännää. Täällä on nykyään ollut ihan kivasti porukkaa muuten pelaamassa. Tosi kiva, kun ootte käyneet täällä. Täällä on jotain heppuja. Tuolla on partikkeleita. Jep, mutta nähdään sitten täällä. Tulkaa tänne. Moi moi!